Hyvää päivää kaikille. Kaunis keli täällä ja nyt on sellainen juttu, että saatiin pari tommoista mönkiä testikäyttöön ja nehän kuuluu teipata sitä ennen. Saatiin vieraita tänne, Stenbergin Arttu tuli muun muassa tänne meidän härväämään ja sitten on tämän oma porukka myös, ketkä täällä yleensäkin hengailee ja mennään etsimään ne mönkijät jostain, mä en tiedä minne äijät on vienyt ne. Onko se veikkaa tuolla hallissa? Eilen vähän niitten kanssa ajeltiin illalla sikaa, niin. Lähtää etsimään pelit ja pensselit. Moi! Morjesta! Kuten Mikko! Miten menee? Ihan kivasti. Kato mikä meillä on tänään täällä vieraana. Möllinä. Siinä on Mölli. Assesin kuule AMS 4.30 Black Editation. Jep. Ja Steffe. Steffe. Mitä äijä? Kiva nähdä taas sua. Me nähtiin vasta pari viikkoa sitten. Oot lähtenyt. Oot. Kato mikä sulla ranteessa. Se on remonttimies. Blink blink. Blink blinkki. Blink blinkki. Mitäs blink blinkki me siellä laitetaan? Teippiä. Laitetaanko näitä uusia musteja logoja siihen kuuluu? Ui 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 ui. Joo. Sellaisia sitten joo ja Joo. Meillä on myös tämmösiä vielä mustia. Hei, tuu katto. No. Mä keksin sen. Tehdään tähän, kato. Tähän silleen, tiedätkö. Tuntuu on parempi, täällä on vielä tämmönen vielä mustempi. En tiedä, ehkä kuitenkin tähän laitteeseen se. Tää on tämmönen sotkunen musta. Mut sotkunen omistajakin. Terveisiä Tarkiaiselle. Sä oot Turkia kyllä niin vitsikäs mies. Niin vitun väsyny äijä. Väsyny. Tohon tää sopii ainakin todella hyvin. Kato tosta jättää ton ylimmän punaisen viivan siihen. Näkyviin. Joo. Ja muuten tän muotoon. Kyllä. Tulee siihen. Sitten mä ajattelin tätä perus fastia. Vanhaan kunnon Fast and Furious meininkiä. Siitäkö se nimi on tullut? Joo, varmaankin. Tohon väliin, eikö sovi niinku Plex. Ei sulla enää olekaan Plexei päässä näköjään. Joo. Koitaanko vetää aika hillityllä setillä meinaa? Mä en oo varma, että löytyykö meiltä vielä enempää. Vedetään vaan. Sitten tohon. Kyllä. Se Viljamaan piti tää vehe pestä, mutta tää on ihan sääkelin. No se oli pesty, mutta Leppänen halusi heittää sillä pari sedit. Hyvä Leppänen. Hyvää työtä taas. Se oli ihan puunattu ja pesty, mutta tää tänne vuotuu. Tiiti. Auttaaks jotenkin, jos on yks käsi irti, että se ei likaana? Rapaa lentää, niin katsoo, että hui, vespä sillä on yks käsi irti. Sulla on kaks kättä siinä, niin silloin saa ainakin väärä, että ei tee niin pitkä. Sä yhdellä kädellä, niin silloin sä et voi tuohon vaan mönkiä. Noni. Mikäs se biisi on? Tää on siis se mainos, missä vetää silleen. Din. Tekemisen meinkki. Mullahan on myös Snapchatti. Oletko kuullut koskaan sitä? Joo, se on TTF. Menkää tsekkaamaan myös se. Tästä tulee sellainen toispuolinen tota steikkaus. Ole hyvä. Kiitos. Testi maista. Maista sitä. It's quite boring now. On hyvä. Viimeisen päälle. Check it out, boy.
Mitä äijä vääntä? Mikä se on? Logo? Hui jui. Musta logo. Ja toi punainen raito tohon. Meikkis paino vähän tänne. Pikku lisän. Lisäosan. Black Edition Mopo, Black Edition logo. Rimmasti. Mitä Henkka? Mitä tässä? Siisti lippisäijän. Mistä tollasia saa? Sulta. Nyt on parempi. Juuri noin. Juurikin noin. Siisti lippis, morjes vittu. Näitä ei enää edes tehdä. Tää on keräily harvinaisuus. Mulla on noita joku 10 koto. Tuo tähän messuun vaan reppu. Joo. Hyvä tietää. Jos sä katsot tällä niinku kiire. Mitä tässä on? No sit voi tälleen uberaa tälleen vaan, että tekee vaan tämmösiä random suikaleita. Näin. Minne meillä on kiire? Mitä? Minne meillä on kiire? Jos on kiire. Mistä mä en tiedä, mihin ihmisillä voi olla kiire. Uberilla voi tehdä tälleenkin. Random suikale. Lyö sen siihen. Olikohan ihan randomi suikale, hä? No oli. Aika randomi. Tosta kato. Tää vaan noin. Ihan randomi. Randomilla vaan ja kattoo sille suurin piirtein sen kokoisen paikan. Ei vittu jätkä, vittu vähän. Vittu skarpatkaa pikkasen. Ihan on tehty siihen. Tässä sitten tosta laitat tonne. Kato! Aivan randomilla! No on kyllä! No mun mielestä ihan hyvä. No on. Kupasta... Mäkin rupeen vaan kuvailemaan ja arvostamaan. Antti Leppänen, mitäs kommenttia tuohon äskeiseen liittyen? Pirun kommentti. Rockstar, miltäs maistuu? Hyvä on. Siisti lippisäijä. Oi vitsi, kun olis itselläkin joskus rahaa tollaseen ylempää keskiluokkaa, niin olis kyllä kiva homma. Pistä sit turtia vähän teippiä tähän kuonnistus testille. Okei. Käyvää töihin. Dude! Joku sinä! Henkka! Ei. Mä voin kuvata. Mitäs sä teet sitten? Mitä? Ai niin, sä kuvaat. Mä voin kuvata. Mitäs sä teet sitten? Niin. Oi että, ei oo tuota turtian poikaa näillä älylahjoilla kyllä niin avustettu tähän elämään. Heippa, tämä. Ei se tee. Ei, vitu, se on vitu. Mä tarvitsen suika lähtenä vaan. Tiedätkö? Tää tuho! Tosta! Joo! Niin me tehdään! Sopiva tää ällä koko ajan! Näyttää isommin. Tiedätkö mitä? No. Se on naisten ällä. Isommas kellos kuin valtava osa tänne. On. Siinä on punainen. Siinä on naisten paita. Siinä on saman värinen miesten paita. Sitten on. Mitäs meillä vielä siellä on? Se on ihan söpö. Täällä on sininen. No, kiitos. Sillä on sininen. Teltta koko. Teltta. Eli turtian koko. Turtia on täällä paita. Pistä turtia toi teltta päälle. En mä mikään vitu hiphoppari ole. Jai et. Kato on hitsi päälle. Kato on hitsi Jussi. Missä sä oot ollu? Saapas jalka Jussi. Mitä sä oot hitsannu? Ramppuja hitsannu. No niin. Hyvä. Käten naurettu. Ja tolla on? Ihki sopivan kokoiselle teepajalle. Siellä on
harmaa versio. Paidat. Toi on kyllä ehkä siistiä. Tää on limited edition T-paita. Tää tulee myyntiin 25. Ja sitten kun te olette pojat kerran tilannut tommoset, niin jokaiselle tulee myös Ritskin aurinkolasit siihen kaupan päälle. Ai vitsit. Ei ai vitsit, kun ai ritskit. Pistäpä pleksit päähän ja nähdään minkälaiset ne on. Pullakin kädessä. On näläkäs. Uskon sen. Viimeisen päin. Nice. Vähän tästä tarkennusta kulaa tässä. Ei elämä mikään kamera. No, hyvä. Ai tää on tätä uutta luukkia, että vetää vaan sinne päin. Joo. Toi voi toimia kyllä toisaalta. Ihan hauska idea. Katoppa. Siihen väliin vielä. Mitäs siihen tulee? Mitäs sä? Teksti logo. No perhana. Noin vaan sitten. Boom! En tiedä mitä se sillä on. Hashtag lipalle. On vedetty. Niin kuin varmasti näkyy. Tarkennan nyt, herranjesta. Siitä on raapastu oikein kunnon siivu pois. Ja vähän raudallekin on samalla vedetty. Voi vittu, irtoa nyt! Se oli kun suoraan justimuksesta. Mistä arvasit? Muistatko mikä kaveri? Muu tällä tavalla. Millä se ajeli? En kyllä muista. Skootterilla! Niin olikin joo. Rakkauden aikakaudet, eikö se ollut se? Niin oli. Bada boom chan! Vetää vaan! Teippa nää! Tähän! Niin sen koko laatikon. Niin, molemmat puolet. Toisen puolen logo ja toiselle. Tai joku slogan. Helppo valinta. Fuck it. Bujaa. Matto, Einari. Tää on hyvä keksintö. Sehän käy pirhana muotoutumaan. Kovaa vauhtia. Täällä on taas yksi kiireteknologia. Tarra. Tää on kyllä niinku vähän katsottu, mutta tosi vähän. Okei. Eikö myöskään sapluunalla tehty, niin katsotaan miten onnistuu. Hästillä on meinaa niin helppo tehdä, koska jos on musta pohja, niin tarvii olla kuin suikaleita, niin ne yleensä toimii aina. Onks se väärinpäin? Kyllä se perhana siihen vaan istui. Kyllä. Toi vois olla ehkä 5 tolleen. Sehän voi vielä koljata. Meni nyt sitten. Tyrä. Silmä välttää, niin turtia isi. Tyrä äijä.
Tää mattopuukolla, eikö se on helpon senka? Tulee vanhamuja. Tälle vaan, tosta noin ja... Jos ei tätä ihan superlujaa painanut ja kuumaa puhaltimella läntänyt, niin se voi ottaa ihan hyvin irti vielä. Tiesitkö sitä? Tiesin. Tietää kuulijatkin. Sit on kuules ruokalainen sellainen juttu, että... On tämmösiä tähtiä täällä. Tähtiä? Tähtiä. Mä näen kyllä tähtiä ihan ilman. Laitetaan nää johonkin. Alright, mä otan tän. Tää on mun mielestä makee brändi. Makee. Makee. Se on kyllä, no sen verran sokeria, että se on kyllä aika makee brändi. Mihinköhän perhaa laittais? Anna tähän yks. Se muuten passaa aika hyvin siihen oikeesti. Tuo pikkusen niinku uutta väriä ja tiedätkö sellaista. Sekö passaa? Toinen puoli kans. Tähän. Ja. Mennään sit sinne. Tuu sä hei kolme. Tulee nyt. Räppituukka, vittu tämmönen mä olin seiskaluokka. Oun troikku ja VNXL:n paita. Ai, mennään poja. Mennään. Nää teepajat tulee tosissaan meidän verkkokauppaa tosi pian. Tosi pian myyntiin. Se on lyhyt kamppis ja tämmöset Ritskill Plexit saa vielä kaupan päälle. Niin penkkäri on valmis. Tää on kuin kaupungin hommis. 10 jätkää ihmettelee. Kattoo työmaata. Oli hyvä, ettei laittu enempää siihen Uberia. Se oli näin pienestä kiinni, ettei se mennyt ympäri. Uhuh. Oota Jonne, pysy paikallaan vähän aikaa. Tiesitkö sä, että tää on raktorimönkiä. Sulla on kortti lähtee tällä tänne kylille. Raktorimönkiä? Kyllä. Meneepä hyvin raktorimönkiä. No jep. Tämmönen kuulemas maksaa kuin 4 000, niin... Sähän saat lapsillisillä ostettua. Ei mulla lapsi. Ai niin, mutta omilla. Meillä on porukas pöllin ne rahat multa jo vuosia sitten. Me kahdella renkaalla, sivurenkaalla. Vetoja siihen vehkeeseen. No, tuli, morjes. Sen kyllä huomaa. Usein suhti. Jääkää se meille niin pitkäksi aikaa, että sillä voi saada meihin meillekin. Niin meihemithän on 21.7. että pitää soittaa Sumekolle, että... Aivan! Saatiin tähän tämmönen maksettu mainos tähän väliin. Ja viikkorahaa kanssa. Jep. Marko, kun näet tän, niin muista, että tänne tarvittaa. Pari kuukautta ja sitten täällä on aivan hulluna jengiä. Aivan mahdottomasti. Ja kuskeja. Ja meihemiä. Uskomattomat pommit räjähtää tolle ja tähän tulee kaiken maailman kojuja ja kaikkea tekemistä. Koitetaan sanoa semmonen juttu, mistä pystyy hyppäämään korkealta ja rallipelejä ja RC-autoja ja kaikkea meininkiä. Tere tulemasta sitten vaan. Pikkusen pitää vielä siivota sitä ennen, mutta tähän tässä kerkii.